Ehkä mä annan sen olla. Mikä oli? Mä en nähnyt noita. Miinoja. Tullut selvästi juotua liikaa, pitää käydä kuspissulla. Ja nyt viimeinen kalja. Huomas vähän kyllä tossa noin. Halo? Et sit oo mikään jumpscare paikka, ethän. Mä en anna lupaa siihen. Alkaa energiajuoma loppuun, mä saatan joutua vetää loppukaljan raakana. Mikä oli? Aha. Mulla ei oo tarpeeksi ämmyksiä tähän. Tere! Aha! Sä vaan niinku tuulit. Sano mitä sanot! Oh, mulla olisi ollut muuten enemmän miinoja. Mä olisin laittaa ne kaikki. Mä en klikannu. Älä saatana tee sitä! Älä! Ei! Ei saa! Sattuu!
Fuck. Fucking ass! Voi saatana. Jaa, tietenkin kun mä käytin sen yhden health-itemin siinä vahingossa, niin mulla ei ole health-itemeitä. En halua. Mene vittuun! Varmaan mitään muuta. You're still alive! How? The fuck? Oh, come on. Ei saa olla lintuja kans. Tämä on lakisääteinen raiskaus. Haluisitko sä muun muassa painua vittuun? Vittu, se ei osunut. Se herbi, missä se on, mä en tiedä. Hei, toi ei oo reilua. Saatana. That could have gone better. Toi vihollinen immuuni niinku miinojen stäkkäämiselle. Vai onko siellä oikeesti vaan niin vitusti helttiä? Ei jää.
Mä ajattelin, että mikä täällä on, kun siinä oli vittu 3 lukkoa. Mä haluan vaan ladata tuon. Ihan vaan tiedäkö siltä varalta, että täällä on joku karvanen Kari. Kun ei mene ihan tasan täällä. Pystyt sen lukee. July 8th. Today is the day the jolly merchant stops by. He always gives me old newspapers. I know Miranda forbids them, but news of the outside world is always so fascinating. There was one thing that piqued my interest in the last one. It was an article about some medicine company. I don't remember the name, but their emblem looked familiar. It was the symbol on the giant's chalice. I'm pretty sure I saw the same one painted on the walls in the cave too. The radiant umbrella image really stands out. What's some outsider company emblem doing here? I wonder if it had anything to do with that man that stayed here all those years ago. Nah, I'm overthinking it. What man? Albert Wesker? I don't trust that. Jotenkin sinne fiilis, että jotain tulee tapahtumaan, kun mä menen tuohon. Or not? Huh. I'm so... Surprised! Mä koettelin, että kun ne lukot oli tällä puolella, että ne on yrittänyt lukita jotain tonne sisälle. No siis periaatteessa se oli niin, mutta niinku et jo, ne olisi lukinut jonkun. No, kannatti käydä. Aluksi olisi, että siinä seisoi joku. Uh-oh. I feel like I've been...
I've been hunted. Shit. Onks mulla yhtään miinaa enää? Ei. Mä olisin halunnut pistää selkäni taakse yhden. Voi vittu, se oli mun oma hahmo. Missä niitä on lisää? Mä kuulen, mutta ei näy. Vittu mikä ambient soundi. Tai soundtracki. Oikeesti missä se yks on? Tai ainakin yks. Ah, on siellä joku. Pystyisin edelleen tekemään miinan. Mä just tähän hätään kyllä tarttis. Tarkkaako joku muu vielä mua? Aivan kun takaapäin kuuluis ääniä. Niillä on vittu jouskarit! Miten mä pääsen tonne päälle, vai pääseekö sinne ollenkaan? Ei vissi. Enkö mä saa tota tuolta? En varmaan. Vittu oikeesti tää... ärsyttää mua, kun toi ääni kuuluu joka vitun puolelta. No nyt tuli sitten hiljasta.
clever girl. No. Kivääristä loppua vähän niinku ämmykset. Spoke too soon. Vaikuttaa siltä, että tästä tulisi aika vitusti vihollisia kohta. Just double kill. Nytkö teitä sit vaan niinku tulee? Siellä stalkkas perkele. Ystävällisesti ainakin droppaa mulle ihan vitusti kaikkea. Mä olisin odottanut, että niitä olisi tullut lisää. Nyt kun tonne olisi päässyt hyppäämään, sielläkin on luuttia vissiin. Kyllä mä siinä ainakin useamman niistä useamman vihollisen tapoin. Oh well. Tää viimeinen lasillinen onkin 99% tyylin kaljaa.
6 minuuttia pelattu. Typewriteri. Tähän taitaisi olla aika hyvä itse asiassa lopettaa taas vaihteeksi. Vähän hitaasti kieltämättä eteneen, kun mä exploraan niin paljon, mutta... No, mä tykkään exploraamisesta, se on asia, mitä mä tykkään tehdä. En kaikissa peleissä, mutta joissain peleissä. Mut joo, me jatketaan tästä sit taas joskus aina ja... Siihen asti jälleen kerran, moikka!